Olemme Somalimaan pääkaupunkissa Hargeisassa ja täällä on noin 30 Suomen kansalaista. Kun Suomi on kaukana ja on Suomen itsenäisyyspäivä, niin Somalimaassa asuvat suomalaiset ovat päättäneet järjestää itsenäisyyspäiväjuhlat. Hyvät naiset ja herrat, haluan toivottaa teidät tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Tänään Hargeisassa on historiallinen ilta, koska täällä ensimmäisen kertaa historian aikana juhlimme Suomen itsenäisyyttä. Ja on suuri kunnia olla mukana tässä tilaisuudessa. Se idea, että järjestetään tätä juhlaa, on tullut meidän identiteetistä, koska meidän lapset ovat niin kuin enemmän suomalaisia kuin somalialaisia. Sen takia niin kuin halusimme säilyttää meidän lasten ja meidän niin kuin identiteetti. Haluamme lähettää Suomen kansa onnittelut. The storm of grief and pain. Be still, my soul, the restful peace within. Through trying times leads to a joyful. Kun emme ole linnanjuhlissa, olemme täällä Hargeisassa. Linnanjuhlissa puhutaan vaateista ja huomisen lehdet on varma täynnä kommenttia, mitä mieltä ihmiset ovat vaateista. Mikä tämä vaate liittyy Suomen linnanjuhlaan? No, mä ajattelin kunnioittaa tätä Suomen itsenäisyyttä pukeutumalla Suomen lipun väreihin ja nyt mulla on tässä sininen vaate ja tässä on tää valkoinen osuus. Minä kiitän teidän kaikille ja mä haluan, että tämä juhla järjestetään joka vuosi 6. päivä joulukuuta. Kiitos siellä Suomessakin. Moi!